Moi kaikki, tervetuloa uuden videon pariin. Siis teen tämmösen mun tallipäivän vähän niin kuin maiden ja... Joo, mä menen tänään varmaan ratsastamaan. Mä menen fannilla, vindillä tai nupulla. Tai kapulla. Mä en oo ihan varma, mut niin. Joo, no mennään katsomaan nyt, että kello mä sit menen. Mä menen jotain esteitä tai jotain varmaan. Mä menen nyt varustaa sitä heppaa tai pesemään varmaan. Mun pitää pyytää Jesperiä lähtemään tuolta pois, koska se on tuolla pesupaikalla. Ja joo, niin mä pesen sen varmaan tunnin jälkeen. Ei se ole niinku tunti, vaan mä menen vaan ratsastaa ja sitten niin. Mä menen ehkä myös maastoon. Mä menen maastoon alkukäynnille, joo. Mut mä en tiedä vielä kellä mä menen. No näette sitten kun mä varustan. Mut juu, mä menen nyt varustamaan. Mä en siis vissiin mennyt kelläkään niistä mitä mä sanoin. Mut mä siis laitoin Hessun valmiiksi. Ja me varmaan mennään nytten alkukäynneille maastoon. Ja tän nähdään sit siellä. Joo, siis nyt mä nousin selkäytän. Nyt mennään. Joo, okei, nyt me ollaan täällä. Mä ratsastan täällä jossakin. Mä varmaan itse asiassa taidan ihan vaan ratsastaakin täällä. Täällä maastossa on aika kiva mennä. Joo, mut mennään nyt täällä. Juu. Juu, okei, no. Nyt mä menen täällä jossakin pusikossa tyyliin. Joo, mutta mä menen nyt tänne. Joo, siis mä en tiedä yhtään missä mä oon. Mä vaan menen jotain pusikkoja pitkin täällä. Joo, siis mä kapusin jonnekin. En edes tiedä, mutta jatketaan matkaa. Okei, nyt me päästiin jonnekin tielle. Mä en tiedä yhtään missä me ollaan. Hyi että mitä täällä kuraa onko. Hyi, meidän on pakko mennä tästä. Juu. Okei. Pois äkkiä. Joo, mut mä menen nyt ratsastaa täällä apua. Oi jö. Minne sä Hessu lähit? Vitsi kun aina pitää pudota täällä maastossa. No niin Hessu, et enää tee tolleen. Pääsenköhän mä? Tosta mä pääsen sun kyytiin. Mennään Hessu tonne. Okei, tästä mä pääsen hop. Ja sitten hop. Okei, sitten. Hop. Uusi. Ja vielä. Uusi hyppy. Onpas täällä kyllä nopeasti noi lumetkin sulanut. Joo, siis mä en oo yhtään nähnyt lunta täällä kun ollaan oltu. Mä en tiedä miksi tuolla liikkuu autoja, niin onneksi apua. Hessu ei säiky, mutta niin. Mutta mä en oo nähnyt täällä yhtään lunta. Mä en varmaan kohta lopetan tämän videon, koska mä en jaksa oikeasti kuvata tätä, koska mulle pakotettiin kuvata, mut niin. Joo, okei. No, täällä on paljon käveltävää kotiin vielä. Tai no tallille, mutta ai niin tonne päin piti mennä. Eiku, ai mun pitää ottaa teidät vielä mukaan tästä. En mä nyt teitä voi tänne jättää. Mitenkäs mä tän kameran saan apua? Ylös. Noniin, hyvä. Nyt mennään. Apua! Sori, te putositte tuolta. Mutta täällä on kaikkia lintuja ja kaikkea, mutta me jäädään nyt tänne ratsastelemaan. Mä nyt varmaan lopetan tämän videon, enkä enää kuvaa. Tai no, mä kuvaan vielä tallilla, mutta nyt mä jään tänne hyppimään esteitä ja laukkailemaan vielä ilman teitä. Nähdään sitten tallilla. Tuli tämmönen pukkikohtausjuttu, mutta on mun pakko kyllä kuvata vielä, kun me täällä löllässä kävellään. Onneksi Hessu ei ole mikään semmonen hieno helma, että se kieltäytyisi tästä, mutta joo, nähdään sitten tallilla vielä. Tai no kyllä mä vielä tässä asfalttiutullakin haluan kuvata, mutta joo. Nyt mä menen sitten
Nyt me mennään laukkailemaan ja ravailemaan, niin nähdään sitten taulilla. Joo, okei. Nyt me päästiin sisälle. Hap. Joo, mutta Hessulla on aika kurraset jalat. Niistä tän takia mun pitää pestä se. Mä käyn nyt sanoa Jesperille, että lähtee tuolta. Jesper, lähde pois. Mun pitää ruveta pesee Hessu. Mene pois ihan oikeesti. Joo, mutta ei sun tarvii aina huutaa. Tulkaiskoirat, nyt mennään. Aha, mä kainoin tämmösen ruukun, mutta ei se haittaa. Okei, no niin, nyt mä rupean pesemään sua. Joo. No niin, pestään. Juu, pestään täältä, juu. Okei, no niin, pesty. No niin, mä uskon, että moni osaa kuuta tähän videon lopetusta mun puolesta. Heippa vaan kaikille ja hyvää loppupäivää tai aamua tai mitä liian missä ajassa nyt katsotkaa tätä videota. Mutta joo, heippa. Mä en pysty kääntyä, kun tää on vähän ahas ja mä oon tässä vitsin riimunerussa kiinni ja riimussa, mutta nähdään sitten seuraavalla videolla. Moikka!